Tuntuu, että se on kyllä selkeästi röpö. Ah, me vaihtiin, niin vaihti Matti, hyvä. Hyvä, hyvä. Hei, mullakin on kato peski siinä. Pinke, et tapa mua. Älä tapa. Mulla on tää downloadi tässä, 22. Joo, mulla on 90, 100. 3 sekkaa. Kokki, älä hei. Nyt älä nyt viittu. Kokki, älä ahistele röpöistä. En ahistele. Saaks niitä laittaa? Saaks niitä edes laittaa? Okei, skooppi vetää kylmäksi tähän nyt. Enkä minä ole ihan... Okei, mä vaan seisot. Hei, tässä on ruumis, No niin. Kuka veti kylmäksi siihen? Kuka siihen tappo? Ketkä siinä nyt oli? Skooppi, missä on ruumis? Eikö se oli Tinke siinä? Hei! Tinke oli siinä oikein. Hei, mä olisin voinut Skoppi tappaa sut ja siellä alussa. Ääni vähän värähtelee. Siis oliks mä nyt sitä normia? No niin, no sitten ihan selkeästi Tinke, koska Tinke oli siinä tekemässä korttia. Mä veikkaan pappaa, koska pappa on hoitanut ennenkin näitä valojen aikana. Missä Skokki oli? Hyvä info, mitä siis, missä oli ruumis? Missä oli Skokki? Kerro mulle, missä sä olit? Mä oon tällä hetkellä, siis mä oon lähes just Chelseasta menee. Aha, okay, sit se on pakko. Se on pakko. Se minä millä? No sit se on Tinke. Ketä mä äänestän? Äänestä Tinke tai pakpa. Hei, jos ei pakpa, se on Tinke. Jos ei pakpa, se on repö. Mitä? Ketä Skooppi? Toi oli murhaajan puhe. Skooppi, ketä sä äänestit? Oli siinä keskellä. Mä olin ovella, vitsi. Niin oli. Skooppi. Skooppi oli ovella. Skooppi oli ovella. Ketä Skooppi äänestit? Tinke, tai no mä en ei, oikeastaan... Pakpa. Saa, no pakpa sit jompikumpi. Täällä oli kaikki äänestänyt pakpaa. Mä laitoin kokki pakpalle, mut äänestetään Tinke seuraavaksi ulos, jos ei ole okay. Pakpa. Mä en oo varma, mä oon no varma. No niin, me ei voitettiin peli. Tää on hyvä, kun on ihan nolla informaatio. Pakpa raukka, puru! Petteri! Me voitettiin peli. Voitettiinko oikeesti? Petteri lähti liittoon. Oliko tässä? Oli. Ei, mitä info tää on? Mitä info tää on? Skooppi, sä tiedät Skooppi. Mä vien korjaan valot, niin kuka sinne? Mä tuun messiin. Mä lakualtu. Mä olin niin sata varma, että... Sä oot Inke. Et ois äänestänyt Petteri. Petteri no sori, mä laitan valot. Sori, sä oot Inke. Noni. Se on röpö. Noni, kattokaa se sulki meidän naamaa, et voi saakin. Kuka kuolla? Hei, kuka uhrautuu? Okei, mä uhraudun. Ei, suikkeli. Ei, älä nyt suikkeleita siellä. Ei, joo, okei, okay, nice. Mä äänestin kanssa röpöä. Joo. Mäkin äänestin itseäni. Sit hei, fiksuu pelaamista. Oi. Se on sit röpöä. Oi. Peli ei oo ohi. Trust me. Älä nyt. Mitä? Mitä? Onks se? Hei. En oo leikit. Mitä? Onks se on sit? Se on pakko olla ropanen. Se on pakko olla röpönen sitten. En oo. Mitä se on? Kuka se on? Mitä se voi olla? Mä en oikeesti käsitä. Onko se Skooppi? Skokki? Mitä? Se on Skokki muuten leikit. Mitä? Minä? Ai, Tuhat iiku! Ai. Mut siis Tinke, sä olit ihan sika vieressä, kun mä tapoin Nedden. Mä ihmettelin, miten sä et nähnyt mua. Se oli niin pimeenä. Siis tää oli... Nyt oli kyllä. Se oli pelien peli. Oho. Mut se oli helppo, kun ei tarvi itse tehdä mitään, kun porukka vaan äänesti. Porukka vaan äänesti kaikki. Ai. Huhhuhhuh. Nyt on pienet jälkitärinät tosta. Toi oli kyllä, toi oli oikeeta luksusta.
Ho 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 ho. Joo, oh, tähän se piti loppua. Kuka kuoli? Tähän se missä sä olit, Tinke? Katsotaan. Luotetaan Röpän 100 IQ päättelyyn. Veoponis, mutta toi Tinke on clear, koska se juoksi sieltä niinku nettiä kanssa ylhäällä. Missäs pakpaa? Mä oon siellä upper-reaktori. Että taidaan olla, kun mä just vilahit mun ruudussa ohi, kun tää ruumis löytyi sähköiltä. No niin, juoksit sekuntia ennen kuin mä löysin tän ruumiin. Oi, oi. Siitä sähköiltä pois. Ouch. Jäit housut kintuissa kiinni. Ouch. Oi, oi, oi. Olis käyttänyt, pitänyt käyttää vyötä. Nyt ois pitänyt olla vyö päällä. Petteri taas jäi kiinni! Petteri, nyt sempi! Ei just Petteri enää, niin, siis huo. Millin verran vilahti sieltä mun ruudusta, näin vaan. Et sinne meni ruskee kaveri. Ja näinhän se oli, se oli hyvää päättelyä. Petteri, mitä tolle? Se, se röpösyyttely meni paremmin sulla kuin tuota edellisrundilla. Joo, nyt meni paremmin. Nyt oli oikein syyllinen. Mulla menee mun mikseristä koko ajan Brylinkin ääni niinku alas. Ai se on röpö vai? Aika nopeet. Ai tai sit se on scope. Mä en kuule miskaa enää koko aika, jee. Oi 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 oi. Voi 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 voi. Ruskea on kuollut jo. Ruskea on kuollut jo. Onko? Oh, no kato Vitals siellä, siinä on Vitals vieressä. Kuka oli ruskee? Pak vaan ruskee. Oliko? Vai scope? Kumpi niistä oli? Mun mielestä... Häh? Mä en kuullu. Mitä sä sanoit? Scope on elos tossa weaponsis. Okei. Okay. No mut sä et. Ai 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 ai. Tehän näin. Ei sinne. Mennään. Meet base sieltä löytyy. Ei! Ettäpä minua! Ei se minä ole! Ei! Eihän ole! Millä perusteella? Oikeesti mä laitan sulle laskua. No mut sä teit sen mulle, niin ole hyvä. En mä tiedä tappoks miska mua kertaakaan. Mutta nyt sille, se koki sen saman karun kohtalo. Oi oi oi, sit spesi meni tekee. Vikoja tai ei kommulla näkään taskeja tuon muuallekin vielä. Ei. Ei oo. Spesi meni sitä vex. Auki. Hop. Ei. Hei! Mitä kuuluu? Hei, tässä on pitkä aika. Ei mulla mitään. Miksi sä juoksut? Ei, miksi sä miksi sä juoksut? Miksi sä juokset? Hei, onko sulla vikoja sanoja? Onko? Onko? Voitko säästää mun heiniä? En! Nice! Ai. Mä tiesin heti, että se on kokki. Mä niin tiesin, se oli, että se oli oikein mainio. Se oli oikein mainio ajojahti. Ai. Oikeesti kokki vitsin huijari. Se oli hyvä roundi. Hyvä roundi. Oi. Kun minä. No niin, hei, minä. Varo pakpa, mä veikkaan itteeni. Niin nyt mä alkaa pelottaa. Eikö mä veikkaan itteeni? Mä se hyvin saa syydän tuhnuun. Mä veikkaan itteeni. Se on pakpa. Ei se on pakpa, se on pakpa. Onko se? On se. Ihan se on sale. Nyt se uskaltaa. Se on itsevarron vika. Se on salee pakpa. Se on salee se. Ei. Se on pakpa. Ai, siinä on ruumishuoneessa. Se on pakpa. On. Pakpa! Onko se kokki? Eikö sä nähnyt, kun se tappoi sen just? Paikka, mene pois. Häh? Mene pois. Pakpa just. Häh? Mä tiedän, että sä oot skopi vähän, kun tuot tänne näin. Ai. Itse kokki oikeesti jätä mut rauhaa. En mä nyt jätä sua. Häh? Mitä? Mitä? Älä nyt. Häh? Mitä ajojahtia tää nyt on? Noniin, vihdoin! Kauheeta juoksua! Hohohohohoho. Sitten. Mä joudun ite avaa näitä ovia täältä. Aaaaaah!
Ai ai, ei, sorry, mulla on kill cooldowni. Mut tota... Ai ai. Ei, mitä? Millä se pääsi? What? Okei, meidän pitää kiertää täällä. Se varppas mulla, mutta tota, ei voi mitään, ei voi mitään, ei voi mitään. Mä oon pahoillani Tuhnulle, Mr. Miskalle, mutta tota, joskus. Hei! Joskus, niin, mitä mä olin sanomassa. Mun piti hiljentyä, että kukaan ei kuule mua. Pysy hereillä. No, se ei ainakaan lähtenyt seuraan. Ei! Kuka se on? Kuka se on? En minä tiedä, mä veikkaan skouppia. Tai sit sä oot sinä. No, miksi minä johdattaisin sun suoraan kuoleen? No, ja että miks? Mun piti tulla kysyvät, niin, ja että miks? Niin. Okei, okay, okay, huono kyssäri. Hei, kuunnelkaa, se on edessä. Onks varma? Se on edessä. Missä se on nähty viimeksi? Se on edessä. Se seuraa meitä. Ai. Se tulee, älä mene! Hei! Mä yritin varoittaa. Ai. Varo, se tulee alhaalta. Ei kokki ole elänyt. Mä yritin varoittaa Tinkeä, mut mä en kerennyt. Tinkä kuoli just äsken. Roponen sanoi, että sä kuolit. On kokki kuollu. Ei kun Nedde kuoli. Ei kun siis Tinkä kuoli. Nedde on tulossa. Koska sit mä voin tehdä nyt tästä. Uhuu. Ui. Mä oon kautessa, sait mulle sydäri. Sori, mä oon pahoillani. Ei, se on täällä, se tulee täällä. Oi. Mennään hiljaa, sniikataan vikan tehtävän tykö. Ei, se on siinä, takas. Ei, miten se kaksta hiku? Ei, ota. Oh, hiljaa, se kuulee meidät, mihin mennään. Ei, skouppi. Eikä! Se oli melkein! Se oli tosi lähellä! Siis se oli ihan sika lähellä! Niin lähellä toi mun vika tehtävä. Ei. Oliks kellään mulla tehtäviä jäljellä? En myönnä mitään. Oliks sulla skouppi? No oli mulla muutama. No niin.